Joo, mä olen siis Taina Mäntyranta ja mukana ollut useammassakin sote-järjestämislain valmisteluryhmässä. Se työ jaettiin useaan eri ryhmään ja mä oon ollut siinä varsinaisessa järjestämislakiryhmässä ja jonkun verran muiden ryhmien töissä mukana. Ajattelin niin, että tämä lyhyehkö aika kuitenkin jaettaisiin kahtia. Kerron ensin yleisesti siitä toissapäivänä julkistetusta sote-järjestämislaista keskeisiä kohtia. Se voi auttaa sitten lukemaan sitä 800 sivua, joka on netissä kahdella eri kielellä. Ja sitten siinä voisi ottaa siinä välissä muutaman aivan pikakysymyksen siitä yleisestä. Sen jälkeen kävisin vähän tarkemmin läpi niitä pykäliä, joita tässä vaiheessa on sote-järjestämislakiin kirjoitettu integraatiosta. Se kiinnostaa teitä ja se liittyy myös tähän integroituun arviointipohdintaan. Niin tällä lailla ajattelin tässä edetä. Aloitetaan ihan noista tavoitteista, koska ne tuppaa unohtumaan. Tässä on oikeastaan tavoitteet ja keinot tässä kuvassa. Ihmisten hyvinvointi- ja terveyserot vähenemät, vaikka hallitusohjelmaan oli kirjoitettu vain terveyserot, niin toki tarkoitetaan laajemmin erojen kaventumista, vähentymistä. Julkisen sektorin kestävyysvaje supistuu 3 miljardilla ensi vuosikymmenen loppuun mennessä. Ei ole tarkoitus säästää, mutta kun meillä vuosittain sote-menot kasvaa noin lähes 5% joka vuosi, niin sitä kasvua pitää pienentää puoleen noin 2,4%. Ei siis säästöohjelma, väestö ikääntyy, tarpeet muuttuu, tarpeet osin lisääntyy, vaan kestävyysvaje, kustannusten nousun hillintä. Ja niin kuin näitä varten, näiden vuoksi asiakaskeskeiset, kustannustehokkaat ja vaikuttavat palvelut. Sitten tuossa kuviossa näkyy ne keskeiset keinot, mitä käytetään. Integraatio, palveluiden yhteensovittaminen, aivan keskeinen keino kaikkien näiden kolmen ison tavoitteen saavuttamiseksi. Ja siitä myöhemmin lisää. Valinnanvapaus, jonka hallitus on linjannut yhdeksi keinoksi näitä tavoitteita kohti ja erityisesti sitten hoitoon pääsyn, palveluihin pääsyn vauhdittamiseen. Ja kilpailu, siis tuottajien välinen kilpailu, sitä kautta kustannustehokkuutta järjestelmään. Rahoitusuudistus, jotta kaikkea tätä pystytään tehokkaasti myös talouden keinoin ohjaamaan oikeaan suuntaan. Ja oikeastaan niin kuin se, mikä on meillä kaikessa meidän substanssilaissa, kaikissa maissa ei ole samalla tavalla, mutta meillä lähtökohtana on aina asiakkaan potilaan tarve ja toisaalta väestön tarve. Meidän järjestelmä on tarveperustainen. Toisenlaisiakin järjestelmiä maailmasta löytyy. Ja sitten tämä digimaailma, sitä en tässä juurikaan käsittele tässä esityksessä. Tässä on lista niitä lakeja, jotka nyt on paketissa julkistettu toissapäivänä. Siellä on pitkä lista. Kiinnostavaa on ne tuossa oranssilla olevat, jotka tulee myöhemmin. Siellä tulee paljon sitä non-soteen. Meitä on kielletty puhumasta non-sotesta, mutta non-sote on siis se kaikki muu kuin sote-palvelut. Siellä on pelastusta, siellä on elyä, siellä on kaikenlaista muuta kuin sosiaali- ja terveydenhuoltoa siellä maakunnissa, vaikka maakunnat on 78% ehkä ylikin kaikesta siitä, mitä maakunnissa tapahtuu. Tätä lainsäädäntöä on vasta aloitettu valmistelemaan. Ja valinnanvapaus, monikanavas rahoituslainsäädännön valmistelu on varsin alkuvaiheessa. Palataan siihen yhden kuvan kautta kohta, mutta et siitä me suomalaisesta valinnanvapausmallista, mikä se loppuviimeksi on, me ei vielä tiedetä. Ja se vaikuttaa toki kaikkeen siihen, mitä integraatiostakin voidaan tässä vaiheessa miettiä. Järjestämislaki keskeistä on, että järjestäminen ja tuottaminen erotetaan toisistaan. Maakunta vastaa, ja tämä jo alkaa liittyä integraatioon, maakunta on viimekätisessä vastuussa. Maakunnalla on huolehtimisvastuu siitä, että integraatio palvelujen yhteensovittaminen toteutuu. Maakunnalla on joitain keinoja, uudenlaisia keinoja, maakuntastrategia ja palvelulupaus. Siellä on muitakin keinoja, palataan niihin vielä. Ja keskeistä on se, että kunnat eivät jatkossa enää ole vastuussa sosiaali- ja terveyspalveluiden järjestämisestä. Sosiaali- ja terveyspalvelut ei enää jatkossa kuulu kunnan toimialaan.
Tätä kuvaa täytyy vähän avata. Siellä on tämä oranssi soikio, maakunta, siellä on järjestämisvastuu, siellä on merkittävä julkisen vallan käyttö ja se on se viimekätinen suojaverkko, jos tuottajat eivät pysty, jos joku menee konkurssiin, mitä tahansa, jos jotain tapahtuu, suojaverkko viittaa siihen. Siellä on vihreä laatikko, maakunnan palvelulaitos, siellä on tuotantoa, siellä on erityispalveluiden tuotantoa. Siellä on valtaosa erikoissairaanhoidosta ja siellä on jokin osa sosiaalipalveluista, jota parhaillaan mietitään, että mitä se olisi erilaisissa valinnanvapausvaihtoehdoissa. Ja tämä vihreä laatikko ei ole markkinoilla. Se ei ole valinnanvapauden piirissä eikä se ole markkinoilla. Sitten viivan alla on se, mikä on valinnanvapauden piirissä. Sinne tulee yhtiöitetty perustason palvelukokoelma tavalla, jota parhaillaan mietitään. Tässä se on työnimellä maakunnan palvelulaitoksen sote-yhtiö, mutta et se on sitten sote-keskus tai mikä se nyt sitten tulee olemaankaan silloin, kun se on maakunnan omistamaa, mutta yhtiöitettyä palvelua. Ja sitten siellä on yritys X ja osuuskunta Z ja järjestö Y. Ja sitten toki voidaan ostopalveluita jatkossakin, palvelulaitos voi hankkia ja todennäköisesti myös nämä siniset laatikot täällä. Ja tämä on nyt se haastava kohta, kun meillä on nyt rajapintoja monessakin kohtaa, jotka vaikuttaa integraatioon. Ja sitten meillä on jatkossa ihan toisenlaisia rajapintoja, jotka vaikuttaa integraatioon, niin miten me saadaan se paketti pysymään kasassa. Ja siihen kohta menen eteenpäin. Rajapinta sen välillä, mikä on erityispalveluita ja mikä on peruspalveluita terveydenhuollossa, se asettautuu kohtuullisen helposti, mutta ei välttämättä ihan samaan paikkaan kuin tällä hetkellä. Et kyllä sinne perustasolle täytyy saada enemmän erikoislääkäritasosta palvelua. Mutta miten tämä peruspalvelut, miten tämän sinisen ja vihreän laatikon rajapinta sosiaalipalveluissa asettautuu, on niin kuin vielä suuren keskustelu on käynnissä ja siinä on vielä isoja asioita ratkaisematta ja ne liittyy julkisen vallan käyttöön, hallintopäätöksiin, koska vain virkamies pystyy tekemään tiettyjä päätöksiä, eikä voi erottaa toisistaan sosiaalihuollossa tarpeenarviointia, suunnitelman tekemistä ja hallintopäätöksiä. Ei voi olla niin, että vain hallintopäätösten vuoksi ihminen lähetetään tuonne vihreään laatikkoon, vaan että se on kokonaisuus, joka pitää pysyä kasassa. Ja sitten täytyy miettiä, että mitä sitten siitä palvelujen toteuttamisesta voisi olla toisessa organisaatiossa. Ja on pohdittavana koko ajan se, että onko se lain tulkinta oikea vai onko mahdollista jotain lakeja muuttaa, että osa siitä julkisen vallan käytöstä voitaisiin tehdä jossain muualla kuin tuolla vihreässä laatikossa. Että se on se iso ajankohtainen pohdinta tällä hetkellä, joka vaikuttaa siihen, että miten rajapinta sosiaalihuollossa perustason ja erityispalveluiden välillä asettautuu. Valinnanvapaudesta en tässä kerron muuta, en käy tuota edes kokonaan läpi. Meillä on Aulikki, joka pystyy varmaan tauollakin vastaamaan siihen selvitystyöhön, jota Mats Brommessin johdolla on tehty. Selvitysryhmä jätti ehdotuksensa keväällä ja kesäkuun lopussa saatiin hallituksen linjaukset. Hallituksen linjaukset ei suoraan noudata selvityshenkilöryhmän ehdotuksia. Jos ne kiteyttää ne hallituksen linjaukset kesäkuulta, niin meidän täytyy saada suomalainen valinnanvapausjärjestelmä, joka sisältää sote-keskuksen omatiimin, jossa on jotenkin rajatumpi palvelutuotanto, palvelusetelin ja henkilökohtaisen budjetin. Ja ne on ne hallituksen linjaukset, jotka tällä hetkellä on, ja useampaakin erilaista mallia, jossa nämä kaikki elementit näkyisi, ollaan tällä hetkellä virkavalmistelussa mietitty. Jolloin itse asiassa voitaisiin pysähtyä tähän ja aivan päällimmäiset kysymykset tähän yleiseen sote-järjestämislakiin, tai tähän kuvaan, joka on se ehkä vaativin. Tästä voisi nyt muutaman päällimmäisen kysymyksen tässä kohtaa ottaa, ennen kuin mennään sitten pitemmälle integraatioon, syvemmälle integraatioon. Kysymyksiä, Jussi. Onko lasten hoitoa
ei, kun se on, Jussi, täytyy, koska se on webcasting ja kaikki. No niin. Mä kysyisin, että onko lasten kohdalla nyt ajateltu jotain erityisasioita, onko nyt jo lasten asiat eroteltu tästä yleisestä sotesta? Nähdäänkö lasten sote erityiskysymyksenä? Tässä vaiheessa ei. Sote on raamilaki, joka antaa puitteet. Ja ei ole eroteltu lapsia, perheitä, ei ole eroteltu ikääntyneitä, ei ole eroteltu mielenterveyspäihde, vaan tämä on nyt yleiskuva, yleisraami toiminnalle. Ja se onkin olennaista, että sote-järjestämislaki ei missään mene yksityiskohtiin. Se on yleinen raami kaikelle. Joo, Harri Lyvynänpä, Helsingin yliopisto, Svenskasos Jalkomina, Alheks Kuulan. Ihan vaan, jotta tämä nyt olisi käytännöllisesti ymmärrettävissä, niin voisiko saada esimerkin tähän valinnanvapauden piiriin kuuluvasta lastensuojelun palvelusta? Mikä semmoinen on? Siis lastensuojelun palvelut on varmaan sellaisia, että ne täytyy olla tuolla vihreässä. Sosiaalihuollosta voi löytyä jotain muita palveluita, ikääntyneiden asumispalvelut, sen tyyppisiä palveluita, jotka voi olla tuolla sinisessä. Mut jos nyt on se kaikkein tiukin perustuslain tulkinta, niin silloin lähes kaikki sosiaalipalvelut onkin tuolla vihreässä. Ja se kyllä sitten rikkoo taas sosiaali- ja terveydenhuollon integraatiota. Että on iso pohdinta nyt tällä hetkellä ja ei ole vielä ratkaistu näitä asioita loppuun saakka. Aulikilla on täällä. Kiitos. Ehkä tuohon voisi sen verran sanoa siitä valinnanvapaustyöryhmän ajattelusta, että nimenomaan siinä haluttiin lastensuojelu semmoisena, kun se nyt on ollut, niin jättää valinnanvapauden ulkopuolelle. Mutta mä sanon näin, että nyt kun me tehdään tätä uutta rakennetta, jossa on nämä lasten ja perheiden palvelut, joista osa on ymmärretty lastensuojeluksi tähän saakka, ja sitten on lastensuojelu erikseen, niin me tarvitaan tämän prosessin aikana myöskin uusi jäsennys tähän lasten ja perheiden palveluihin. Mikä on tavallista yleistä perheiden palvelua, ja milloin me tullaan niin kuin semmoisiin kysymyksiin, joissa sitten tarvitaan tämmöistä niin kuin lakisääteistä lastensuojelua. Ja tämä on mun mielestä yksi meidän tehtävä myöskin tämän prosessin aikana, tehdä tämä jäsennys uudelleen, että vanhat käsitteet ei enää toimi. Kyllä. Tässä uudessa tilanteessa. Ja valitettavasti nyt joudutaan odottamaan ne lopulliset hallituksen linjaukset ja osin sitten jo tarkemmat pykälätkin valinnanvapaudesta ennen kuin se pohdinta voidaan loppuun saakka tehdä. Ja tämä valitettavasti tarkoittaa sitä meidän sote-muutosjohtajan aluekierros oli pari päivää sitten Kokkolassa. Kokkolassa on aika Keski-Pohjanmaalla aika hienosti mietitty sitä kokonaisuutta, ei lasten ja nuorten palvelut niin kuin, ihan siis yleisesti. Ja se lähtee että kaikkea johdetaan selkeästi niin, että siellä on aina yksi johtaja, ei monta asiaa esimerkiksi lasten ja nuorten ja perheiden palvelulla. Ja sehän ei tähän kuvaan istu. Että se yksi johtajuus ei onnistu, nämä on eri organisaatioissa nämä toimijat, ja se ohjaus, se ei ole enää johtamista, vaan se on ohjausta. Se pitää rakentaa uusista palikoista mahdollisimman vahvaksi. Ja nyt voitaisiin mennä, jos ei nyt tule kysymyksiä lisää, niin mennään eteenpäin siihen, että minkälaisia ajatuksia meillä on ollut siitä, miten sitä ohjausta nyt pykäliin rakennetaan. Ja se varmasti tulee vielä vähän muuttumaan sen mukaan, kun muuttuu sitten meillä toi, kun saadaan valinnanvapauslainsäädäntö. Mennään tästä yli. Täällä on vähän tällaisia raskaita tekstejä, mutta maakunta vastaa palvelujen yhteensovittamisesta. Maakunta vastaa siitä, että tuottajat toimii keskenään yhteistyössä. Tämä ei ollut virkamiesten alkuperäisessä pohjassa, vaan tämä on tullut tietojeni mukaan reformiministeriryhmän työskentelystä, että ministerit on kyllä vakavasti ottanut tämän integraatio ja pohtinut tätä ja tehnyt virkamiesten pohjaan lisäyksiä. Ja sitten siellä palvelustrategiassa, jonka maakunta tekee, täytyy erityisesti ottaa se huomioon, että nämä palvelut täytyy eri asiakasryhmille muodostaa järkevät kokonaisuudet, esimerkiksi nyt lasten, nuorten, perheiden. Tässä on sitten vähän tähän tietopohjaankin sivuavaa, että nämä, ja se ajatus, että nämä
erityisesti, niin kuin me virkamiehet puhutaan, vaikka se kuulostaa rumalta, tehostettua integraatiota tarvitsevat, koska joku sana sille pitää olla. Ei se lainsäädännössä tietenkään näin ole. Mutta miten ne, jotka erityisen paljon tarvitsee integroituja palveluja, miten heidät tunnistetaan, miten heidät löydetään, miten heidät ehkä joskus houkutellaan palvelujen piiriin. Palveluketjut ja palvelukokonaisuudet, koska terveydenhuollossa on myös puhtaita palveluketjuja ja lasten, nuorten, perheiden palvelussa on enempi ehkä se kokonaisuus, joka on mietittävä. Siis nämä maakunta määrittelee. Maakunta määrittelee ne hyvin tarkkaan, koska siellä täytyy myös sitten, kun valinnanvapausmalli on tiedossa, määritellä, että kuka tekee mitäkin, kuka ei tee tiettyjä asioita, milloin asiakkaan tiedot siirtyy, milloin ehkä asiakas siirtyy, milloin ehkä ammattilaiset siirtyy auttamaan asiakkaan ympärille. Ja ne kaikki pitää kuvata varsin tarkasti. Ja se on ihan uudenlainen tehtävä meille kaikille, niin tarkkaan ei ole aikaisemmin ollut tarvetta. Ja sitten tämä tiedon integraatio, tiedon hyödyntäminen, joka erityisesti sitten menee sinne ICT-puolelle, mutta ammattilaisten ja tässä suunnittelun aikana täytyy miettiä, että miten huolehditaan siitä, että ammattilaiset käyttää sitä tietoa. Aha, tästä taisi mennä useampi. Juu, ei kun toi on teille tuttu, mennään siitä yli, se on, te olette sitä ollut tekemässä. Se on vielä sitten vähän eri sanoin. Siellä on toisaalta se maakunnan velvoite, joka koskee sitä, että ne määritellään ne ketjut ja kokonaisuudet. Ja toisaalta sitten siellä on se maakunnan huolehtimisvelvoite, että niille ihmisille, että ne ihmiset, jotka tarvitsee erityisen integroituja palveluita, heidän tarpeensa arvioidaan, tehdään suunnitelma, laaja-alainen palvelutarpeen arvio, laaja-alainen asiakassuunnitelma viittaa siihen, että se usein menee sosiaali- ja terveysrajan yli ja tasorajojen yli, että se tehdään tarvittaessa. Ja myöskin sitten maakunnan tehtävänä on yksilö- ja asiakastasolla seurata sitä, että integraatio etenee, integraatio toteutuu. Ja se, mitä me sitten tässä vaiheessa on kirjoitettu toiselle puolelle, eli tuottajien velvoitteisiin. Palvelutuottajan täytyy totella niitä määrittelyjä, joita maakunta on tehnyt. Maakunta määrittelee palvelukokonaisuudet ja ketjut, ja kaikkien niiden tuottajien, jotka saa maakunnan rahaa tavalla tai toisella, täytyy totella niitä, noudattaa niitä määrittelyjä. Tuottajien on omalta osaltaan varmistettava se, että integraatio toteutuu ja yhteistyö toteutuu. Ja sitten tuottajat noudattaa sitä monialaista asiakassuunnitelmaa, joka sitten Kansa-arkistosta löytyy kaikkien käyttöön. Ja toki sitä voi sitten siellä myös muuttaa. Et sinne on koidettu nyt ikään kuin rakentaa semmoisia vastinpareja. Tässä vaiheessa, kun valinnanvapauslainsäädäntöä vielä ei ole olemassa, että mikä on maakunnan huolehtimisvelvoitetta ja mitä keinoja maakunnalla on ja mitkä on sitten tuottajiin kohdistuvia velvoitteita, jotta toteutuisi se, jota maakunta on suunnitellut. Ja se on se, mitä tässä vaiheessa on ollut mahdollista, kun ei tiedetä enempää valinnanvapaudesta. Ja siellä on sitten siellä on semmoinen pykälä ihan muualla, joka voi olla myös käyttökelpoinen. Siellä on kehittämistyötä koskeva pykälä. Maakunta vastaa alueensa sosiaali- ja terveydenhuollon kehittämisestä ja kehittämisyhteistyöstä. Ja tuottajien on osallistuttava siihen kehittämisyhteistyöhön, kehittämistyöhön maakunnan määrittelemällä tavalla. Jolloin maakunta voi myös tällä tavalla niin kuin sitoa kaikki tuottajat siihen yhteiseen pohdintaan ja yhteiseen kehittämiseen. Ja miksei tässä myös sitten niiden ketjujen tai kokonaisuuksien tarkempaan laadintaan. Ja tämä on se, mitä tässä vaiheessa on ollut mahdollista järjestämislakiin saada. Ja kun saadaan valinnanvapauslainsäädäntö tai pykälät, niin näitä sitten vielä tarkistellaan niin, että riittääkö ne nyt ikään kuin kokoamaan uudestaan sitä integraatiota, Ja sitä niin kuin integraation koossa pitämistä, joka jossain määrin nyt menetetään monituottaja- ja valinnanvapausmallin kautta, niin rakentuuko se riittävästi näillä sitten uudelleen riittävän vahvaksi. Tämän ajattelin sanoa, ja mikäs meillä on aikatilanne? Muutama kysymys vielä, kyllä. Kysymyksiä, kommentteja teiltä. Oh.
Joo, hyvä. Siis mä oon Monika Melling-Tynkkynen ja mä oon tuolta Kasvajat ry:stä. Ja nyt tuli mieleen, että kun tulee tämä monitoimijainen malli ja oletetaan, että tuottajat sitten varmistaa, että myös palvelujen saajat on siellä mukana ilmeisesti suunnittelussa, jos näin ymmärsin. Niitä pykäliä nyt ei käsitelty, mutta siellä on aika vahvasti se, että asukkaat ja asiakkaat on eri tavoin mukana sitten kaiken tämän suunnittelussa ja palautteen antamisessa ja muuta. Onko sitten mietitty sitä, että tarvittaisiin joku kansallinen kriteeristö ja standardi näille palveluille, jotta joka paikassa asiakkaat saisi samanlaista palvelua ja sitten sen valvontaa? Valvonta on toisaalta sitä valvontaa, jota viranomaiset tekee. Maakunnalla on oma valvontavelvoite ja tuottajilla oma valvontavelvoite ja niistä on kaikista pykälät. Kuinka tarkkaan pitäisi ohjata palveluiden sisältöä? Niin se on iso kysymys ja sitä ei ainakaan sote-järjestämislaki voi. Et jos sellaiseen päädytään, se menee sit sosiaalihuoltolain ja terveydenhuoltolain muutosten kautta, mutta sote-järjestämislaki on raamilaki. Ja voi miettiä, että mitkä on ne asiat, mitkä on niin tärkeitä, että niitä täytyy kansallisesti ohjata. Ja mitkä on sellaisia, että ne on joka tapauksessa erilaisia Kuusamossa ja Helsingissä. Että mitkä on sellaista, mitä pitää yhdenmukaistaa ja ohjata. Ja se voi sitten jatkua se keskustelu siihen saakka, että EU-syistä, EU-potilasdirektiivin syistä meillä on nyt tämmöinen palveluvalikoimaneuvosto, joka pala palalta määrittelee, mihin terveyspalveluihin on oikeus Suomessa, jotta sitten kun suomalainen menee Eurooppaan, niin hän saa korvauksen niistä samoista palveluista, eikä jostain sellaisesta, joka ei Suomessa kuulu palveluvalikoimaan. Niin silloin voi olla, että se pohdinta hiljalleen menee siihen suuntaan, että meidän pitäisikin määritellä yhdessä jollain tasolla sosiaali- ja terveydenhuollon palveluvalikoima, jotta yhdenvertaisuus maassa toteutuisi. Mutta se ei nyt tapahdu tämän lainsäädännön kautta. Vesa Lankinen Jyväskylästä. Totean vaan, että tuo on tosi mielenkiintoinen yhtälö, kun todetaan, että on velvoite tuottajien yhteistoimintaan ja samanaikaisesti korostetaan kilpailua niin kuin kustannussäästöä tuovana tekijänä. Mä en itse näe yhteistyötä ja kilpailua toisiaan poissulkevana. Ja me ollaan koidettunut tähän rakentaa sitä yhteistyötä ja yhteensovittamista tukevia pykäliä, mutta sitten voi olla toisenlaisia asioita, joilla sitten tuottajat voi kilpailla. Että ne voi kilpailla, kun hinta on sama yksityisten ja julkisten yhtiöiden palveluille, näin oletettavasti on, niin ne sitten kilpailee laadulla. Kuinka nopeasti pääsee palveluihin tai jotain muita laatutekijöitä, mutta en usko, että kilpailu ja yhteistyö on toisiaan poissulkevia, mutta kiinnostava yhtälö on ja uudenlainen meille. Oliko Aulikilla vielä? Mä olisin kysynyt vaan tästä rekisteröinnistä, kun tuli tämä palvelujen sisältö, että eikö se tule tavallaan niin kuin siinä yhteydessä, kun jokainen tuottaja joutuu rekisteröitymään ja se sisältö tarkistetaan siinä yhteydessä. Joo, tämä on vähän kesken, kun ei tiedetä valinnanvapausmallia. Saattaa olla, että tulee niin kuin samanlainen rekisteröityminen kaikille julkisille ja yksityisille tuottajille, joka ei ole sit kovin yksityiskohtainen se rekisteröinti. Ja sitten voi olla, että sen tueksi tulee sitten sopimus maakunnan ja maakunnan rahaa käyttävien tuottajien välillä, jossa voidaan mennä sit pitemmälle yksityiskohtiin. Ja voi olla, että ne sopimukset voi olla sit vähän erilaisia maan eri puolilla, kunhan palvelujen, asiakkaille palveluiden yhdenvertaisuus toteutetaan, mutta että voi olla, että me tarvitaan vähän erilaisia ratkaisuja maan eri osiin. Kiitos, Taina.